Oppimisen ohjaaminen ja arviointikurssi on ollut minulle henkilökohtaisesti ehkä se tärkein kokonaisuus. Olen ymmärtänyt oppimisen ja ohjaamisen suunnittelun tärkeyden merkityksen, sen, että todella pitää erittäin tarkasti pohtia ja asettaa tavoitteita, mitä oppijoiden toivotaan oppivan ja mitkä sitten olisivat ne keinot, miten tämä oppiminen saavutettaisiin. Opetus muodostaa mielessäni polun, joka lähtee liikkeelle opetuksen ja oppimisen suunnittelusta. Opetuksen tulee noudattaa laadittua opetussuunnitelmaa, tulee tutustua aiheeseen, osaamistavoitteisiin ja oppijoihin. Se on suunnittelun perusta. Kun lähtökohdat ovat selvillä, voidaan suunnitella sitä, miten juuri nämä oppijat parhaiten tavoitetaan, mikä olisi heille sopivin lähestymistapa asiaan. Tämän pohjalta valitaan opetuksen raameiksi jokin pedagoginen malli sekä ympäristö, missä oppimista toteutetaan. Mallin mukaisesti etsitään ne sopivammat tavat opettaa, eli pedagogiset menetelmät, jotka parhaiten auttavat opettajaa opettamaan aiheen oppijoille, jotka parhaiten auttavat oppijoita sisäistämään ja oppimaan opetettavan aiheen. Suunnittelutyötä polulla seuraa opetusvaihe, joka sujuu sen helpommin, mitä paremmin on ennalta suunniteltu. Suunniteltujen opetusmenetelmien avulla opettaja opettaa oppijoita mahdollisimman vuorovaikutteisesti. On hyvä muistaa Salakarin määrittelemät 3 asiaa, jotka edesauttavat taitojen oppimisessa. Itse tekeminen on parhain tie oppimiseen. Aidon kaltainen oppimisympäristö tukee parhaiten oikeiden taitojen oppimista ja niiden osaamista myös aidossa toimintaympäristössä. Vain riittävä määrä harjoitusta takaa osaamisen. Polku päättyy arviointiin, joka ei suinkaan tarkoita sitä, että arviointia tapahtuisi vain kurssin lopussa. Arviointikriteerit tulee selvittää oppijoille ennen opetuksen alkua, jotta jokainen on selvillä tavoitteista ja vaatimuksista. Arviointia tapahtuu jatkuvasti oppimisen yhteydessä ja sen edetessä sekä lopussa. Oppija arvioi itse itseään, oppimistaan ja osaamistaan sekä oppii etsimään vielä kehitettäviä asioita itse itsestään. Muut ryhmän jäsenet arvioivat toinen toisiaan, osaavat antaa toisilleen palautetta ja vastaanottaa sitä toisilta oppijoilta ja oppia samalla myös itse. Opettaja arvioi koko opetuksen ajan oppijoita ja antaa kannustavaa ja ohjaavaa palautetta ja myös vaatii tuloksia oppimisesta. Lopuksi on tärkeää arvioida myös, miten opiskelija tai oppija on saavuttanut opintojaksolle asetetut tavoitteet. Arviointi voi olla myös kirjallisen arvioinnin lisäksi suullista arviointia. Löysin professori Yrjö Engeströmin mietteen hyvästä oppimisesta, joka kiteyttää sen, mihin oppimisella pyritään, uuden ymmärryksen syntymiseen. On olemassa huonoa ja hyvää oppimista. Huono oppiminen kulkee kehityksen jäljessä. Hyvä oppiminen kulkee kehityksen edellä, raivaten tietä uusille kehitystasoille. Huono oppiminen on ennalta annetun, valmiin kulttuurin siirtämistä vastaanottajien päihin. Hyvä oppiminen tuottaa aina jotakin ennalta arvaamatonta, jotakin, mitä ei vielä ollut valmiina olemassa. Ja lopuksi vielä miete, miten voi onnistua hyvin opettajan työssä. Onnistuminen on asenne. Se on avoimuutta uusille ideoille, halukkuutta kuunnella, innokkuutta oppia, halua kasvaa ja joustavuutta muuttua. Kiitos.